tulostusasetusten määrittely. Tässä videolla näytän yhden esimerkin, minkälaiset tulostusasetukset voidaan määrittää. Mennään ensin ohjauspaneeliin ja sieltä tänne tulostimien puolelle. Valitaan siitä tuo XPS Document Writer, joka on kaikilla Microsoftin Windows-koneilla. Mennään siitä Print Server Properties. Valitaan tästä Create New Form. Ja tehdään nyt vaikka mallin vuoksi tähän semmoinen paperi, mikä on 3 metriä kertaa 3 metriä. Tämä on siitä hauska tulostin, että siihen voi määrittää minkä tahansa kokoisen paperikoon. Ja tänne sitten vaan laitetaan 300 ja 300. Sitten suljetaan tämä. Mennään täällä Catchissa tiedosto, tulostusasetukset. Valitaan tuosta lisää. Valitaan täältä tuo XPS Document Writer. Nimetään se vaikka MS XPS taso PDF ja harmaa viite. Vaikka tämmönen ensin. OK. Ja sen jälkeen mennään täältä kopioimaan toi mustavalko tosta kopioi. Laitetaan tähän harmaa viite. Sitten mennään tämän ominaisuuksiin. Painetaan tuosta valitse kaikki. Laitetaan tuohon oletusleveydeksi 0,18. Sitten tuohon väri 9. Valitaan sen väriksi 9. OK. Sitten mennään tänne ominaisuuksiin. Valitaan tuohon toi harmaa viite, paperin kohdalta muokkaa, lisää, 3 kertaa 3 metrinen, poistetaan toi letteri, OK, kuvan suunta ja paperin suunta vaaka, skaalaukseen mittakaava, eli se hakee siitä kuvasta sen PDF-tiedostoon, ja poista PDF-tulosteesta tyhjät reunat. Eli tällä kun sitten tulostaa, niin ei tarvitse paperikokoa vaihdella, vaan aina voi mennä tuolla 3-metrisellä lakanalla, niin se itsestään leikkaa ne. OK. Ja sitten jos pitää tehdä noin kaaviotulosteet, niin voidaan vaikka kopioida toi tosta. Kopioi. Ja MS XPS A4. Pysty PDF. Sitten mennään muokkaamaan tätä tuolta ominaisuuksista. Tähän voidaan laittaa tuolta se pelkkä A4-koko. Poistetaan toi 3-metrinen. Pysty. OK. Tähän pysty, pysty. Ja nämä on yleensä skaalauksella sovita. Ei poisteta PDF-tulosteesta tyhjiä reunoja. Voidaan laittaa lisäasetuksista keskitä. OK. Ja sitten vielä kopioidaan toi tosta MS XPS A4 ja vaaka PDF ominaisuudet. Tässähän muuttuu vaihtaa vaaka ja vaaka. Tämä paperin suunta, muuten samat. OK. Eli näillä asetuksilla voi sitten lähteä tulostelemaan. Niistä on sitten oma esittelyvideo, miten tulostetaan monta kuvaa kerrallaan.